Tervetuloa uuden videon pariin, se on Mäntylä Jussi täällä äänessä. Ja pitkään aikaa ei ole nyt tullut video, niin mä ajattelin pitkästä aikaa tehdä vähän paluuta tänne YouTubenkin puolelle. Mä oon aika aktiivinen tuolla Instagramissa, ja jos et seuraa mua vielä, mä laitan tähän mun Instagramme johonkin, eli Jussi Mäntylä on mun IG, niin sinne tulee paljon treenivideoita. Yritän myös nyt taas tänne YouTuben puolelle olla vähän aktiivisempi. Niinhän mä aina sanon, mutta sit taas se jää. Mutta ei tää mihinkään loppu, että videoita tulee aina sitten vaan, kun tulee se fiilis, että nyt haluan tehdä. Ja mä ajattelin tehdä videon nytten siitä, että kun mulla on vähän uudet tuulet nyt tässä treenissä, eli kun on uusi valmentaja, ja nyt kun on ensimmäinen blokki menty, että tavallaan miten se meni, se ensimmäinen blokki, ja millaista tää nyt on ollut tää treenaaminen, ja miten niin kuin kaikki liikkeet on sujunut, ja onko tullut kehitystä ja näin poispäin, niin ajattelin, että olisi nyt kiva tehdä video teille tästä uudesta treenistä ja näytellä vähän myöskin sitten näitä klippejä täältä. Mulla puhelimessa on videoita, niin voi sitten heitellä niitä tähän mukaan, niin voitte sitten siitä katsoa, että miltä se tekeminen näyttää. Että tässä on ollut aika paljon nyt semmoista heikkouksien kehittämistä ja mun mielestä se treenin kaikilla pitäisi olla aika paljon nimenomaan, että se fokus pitäisi olla niissä heikkouksissa, että sit kun saa niitä heikkouksia niin kuin vahvemmaksi, niistä tulee sit vahvuuksia ja sitä kautta pystyy sit kehittyä, niin että sitä heikkouksien vahvistamista pitäisi olla paljon siellä. Et esimerkiksi mulla on heikko taka-akseli, niin se taas nyt meillä on niin kuin tässä treenissä aika paljon sinne taka-akseliin menee vielä liikkeitä. Mutta sitten tässä on myös ollut sitä paljon, että kun on tavallaan nyt on, niin kun on uusi valmentaja, ketä kyllä mut tuntee jo, mutta silleen, että oppii tuntee vielä paremmin. Ja sitten kun täällä on paljon semmoisia liikkeitä, mitä mä en välttämättä osaa ihan vielä tehdä silleen, että niihin voisi jotain hirveätä progressioa lähteä nyt saman tien työntää. Et pitää ehkä lähteä niin kun alkuun liikkeelle siitä, että oppii tekemään ne liikkeet oikein. Ja sitten kun ne liikkeet tehdään oikein, niin sitten tavallaan tulee se progressio. Silleen, että kun se liike tehdään kunnolla eikä niin, että mennään se kuorma edellä ja sitten taas se liike menee huonosti eikä tavallaan palvele sitä tarkoitusta, mitä sen pitäisi palvella. Et esimerkiksi kehittää nyt vaikka sitä heikkoa takareittä tai heikkoa pakaraa. Eli klippejä vähän nyt näistä treeneistä. Mulla on ensimmäisenä tässä 8. heinäkuuta 103,5 penkki. Penkki oli ton parin viikon treenitauon jälkeen vähän sellainen pikkasen kankeen tuntusta, mutta 103,5 liikkuu oikein hyvin. Ei tietenkään missään parhaassa vedossa tossa kohtaa vielä voi mitenkään ollakaan, että se nyt on ihan selvä asia. Mutta sitten jos mennään näihin seuraaviin klippeihin, niin kyykky on ollut aika haastava mulla. Et siinä on ollut oikeastaan pitkään jo haasteita. Niin voidaan katsoa vähän, että miltä se tässä näyttää. Mulla on 13. heinäkuuta klippi tuossa näköjään. Katsotaan, mikä rauta mulla on toi päärä. 106,5, joo. Eiku, anteeksi. 170. 13. heinäkuuta. 170. Kyykky, niin katsotaan, miten liikahtelee. Kyllähän sieltä tuli, mutta pikkasen sai pusertaa sitä. Mutta tää oli tavallaan se niinku lähtötilanne, mistä lähetti. Eli 170 oli vähän tollanen semikankee, mutta kuitenkin tuli oikein hyvin ylös, että tossa kyykys on ollut niinku ne haasteet siinä tavallaan, että pysyy se yläkerta tiukkana, eli tiukka yläkerta, ja sitten tavallaan, että se keho seuraa sitä liikettä, eikä silleen, että kun mun pitäisi tulla mennä suoraan alas ja suoraan ylös, niin sitten siinä on tullut sitä, että lähdetään niinku tonne taaksepäin, eli takaseinää kohti. Eli mennään kyykkyyn, lähdetään takaseinää kohti, sitten lähdetään siitä työntämään, niin siinä ei oikein voimaa siinä asennossa, niin sitä on sitten lähdetty taklaamaan. Sitten tuohon penkkiin vähän uudenlaista liikettä. En tiedä, oletteko kokeillut, mutta kapeeta vinopenkkiä. Siinä on nyt 80 kiloa 13. heinäkuuta. Sieltä 1 ja 2 ja 3 ja tulee vielä 4. Eli kädet tuossa aika puolipeukaloa tuosta sileen rajasta. Niin sieltä 6. 80. Eli vähän uutta liikettä myöskin tonne ojentajille ja tässä on aika paljon kaikenlaista uutta, että mulla on ollut Camperbar Julle. En tiedä onko Camperbar teille tuttu, mutta hyvää huomenta liike tommosella erikoistangolla.
Tämä nyt on hyvä esimerkki semmoisesta liikkeestä. Tässä on aika paljon semmoista niinku uuden opettelua silleen, että toi hyvä huomenta liike on ollut aina mulle vähän vaikea, mutta nyt mä oon siihenkin, sitäkin vähän tässä oppinut. Ja tota, nimenomaan tärkeä tuossa se, että se on tavallaan semmoinen, että se lasketaan vähän niinku tiilin päälle, että siinä ei tule semmoista kuminauha-efektiä, vaan idea olisi se, että se rauhassa tiputetaan sinne alas ja sitten siitä ylös. Ja sitten on ollut taas jalkaprässiä pitkästään, tämmöistä vähän ehkä paskamaista variaatiota, että eka tavallaan tehdään tollaista, niin kun, ettei tehdä vain normitoistoja, vaan me tullaan eka alas, sitten työnnetään vaan puoleen väliin ja mennäänkin takaisin sinne alas ja tullaan ylös, niin se on aika, voi sanoa, että ei ole mikään hirveän kiva variaatio, mutta jos saisi noihin etureisiin vähän lisää ruutia, niin nousisi se kyykkykin sitten uudelle tasolle, mutta on ollut oikein kiva tämä eka treeniblokki, että tässä on ollut paljon uusia liikkeitä ja nyt on, kun tullaan näihin viimeisiin klippeihin, niin alkaa tavallaan huomaa sen kehityksenkin jo, että on siellä niinku selkeää kehitystä sitten tullut. Ja sitten 103.5 penkki 15. heinäkuuta tosta noin, niin ihan mukavasti tuli. Kyllä tuossa penkissä huomaa, että siinä ei ole sitä ihan täyttä latinkia, että jos mä mietin sitä mun 160 salipenkkikuntoa, niin mä lähimaillekaan siellä on, mutta eihän siinä top-kunnossa pysty kukaan koko ajan olemaankaan, että se, olisi mahdottomuus, se on mahdottomuus, että eihän siinä voi oikein ollakaan, mutta ihan jees. Ja sitten vähän maasta vetoa. Tuossa 16. heinäkuuta. Tämä oli hyvä maastavetopäivä. Mä laitan tuon ensimmäisen sarjan tuohon. Eli 107.5. Mä teen sillä 8.2. Niin oikein hän ihmettelin tuossa, että oli niin kevyttä. Niin se tuli oikein hyvin. Kova setti. Mutta tietenkin kun monta sarjaa teki, niin alkohan se jossain kohtaa painaa. Mutta se oli ihan hyvä. 107.5. tuossa. Ja sitten katsotaan vähän seuraavaa klippiä, sitten mennäänkin jo 22. heinäkuuta, niin 103.7.5 penkki. Ei mikään paras nosto, vähän tuntui jotenkin, kun otti käsille ja tuntui helvetin raskalta, mutta ihan yllättävän hyvin tuli kuitenkin ylös. Tämä on nyt vasta niin kuin ensimmäinen blokki tavallaan, kun oli se kisa ja sitten mulla oli kahden viikon tauko, niin nyt tämä on niin kuin tämä ensimmäinen. Normaalisti nämä on aina 4 viikon jakso ja tämä on nyt 5 viikon jakso, kun oli vähän. Tuossa kun alkoi uusi treenijakso tuossa kesällä, niin siinä oli tavallaan yksi ekstra viikko, että alkuun vähän haetaan niitä treenipainoja. Mutta mähän sitten tietenkin overshoottasin heti vähän ekalla viikolla, mutta pieniä haasteita tuossa alkuun penkissä, mutta kyllä mä luulen, että se sieltä lähtee. Ja sitten seuraavana, niin 190 oli 5.1. vedossa 23. heinäkuuta. Ja tää oli ihan jees vetotreeni. Tuossa viimeisessä mä sain vasta niinku semmoisen kunnon latingin sitten päälle, että sitten se alkoi niinku pikkasen silleen mukavammin sieltä maasta irtoamaan. Et toi oli oikein hyvä veto, toi 190 on viimeinen ykkönen, että toivottavasti ensi jaksossa pääsee vetelemaan sitten kohtaan jo, tai eipä sitä tiedä, mutta olisi kiva vetää niitä kakkosella alkavia vetoja sitten, mutta siinä 90 51 viimeinen ykkönen. Oikein hyvin kulkee. Veto on tuntunut todella hyvältä nytten. Lukuun ottamatta tästä ensimmäistä viikkoa, mutta sitten sen jälkeen niin alkoi kulkea kyllä ihan mukavasti. Sitten mulla on ollut tuollaista leveätä boxquattia. Nimenomaan kun se on asento on leveä. Ja sitten kun se on toi SSB väärinpäin, niin se SSB väärinpäin tekee sen, että se vahvistaa keskivartaloa, kun sä joudut tavallaan pitää sitä pystyssä, koska muuten sä kaadut, jos et sä niinku jännitä keskivartalolla itseäsi jämäkästi pystyyn, niin se painopiste on niin hullussa paikassa, että se ei ole siellä, niinku missä se SSB normaalisti on, eli siellä vähän niinku takana keskellä, vaan se on tossa niinku edessä. Ja sitten jos siellä on paljon rautaa ja heikko keskivartalo, niin sitä kaatuu sit eteen. Niin tässäkin tuli alku laittu vähän liikaa painoa, mutta sitten nyt on tätäkin liikettä, niin saanut tehtyä sitten ihan jees, että jollain, no 90 kiloa aika pienillä painoilla vielä, mutta nyt se liike on tavallaan semmoinen, että ideanahan tässä on se, että polvinivel on vaan niin kuin sarana, että se ei lähde eteenpäin ollenkaan, vaan se pysyy sitten tuossa niin kuin paikallaan samassa kohdassa ja
perseellä paketetaan tuonne taakse sillä hyvällä kontrollilla. Et sitä ei niinku tömäytetä siihen, vaan lasketaan niinku tiilin päälle se perse siihen silleen. Ja sitten siitä ylös, niin käy vähän eri paikkoihin just tuonne niinku sisäreisiin sitten, eli ottaa vähän, mulla meni sisäreidet jopa aika kipeäskin tosta, että se on vähän semmoista uudenlaista rasitusta taas, niin se on oikein. Ja toi oli tosiaan jo 2.3. heinäkuuta, ja sitten otetaan vielä tämmönen penkkivariaatio, millaista mulla on ollut, eli mediumotteella penkki silleen, että rinnalla 2 sekuntia noin, ja sitten sekunti ylhäällä. Ja tässä on nyt ollut se, kun mulla tuppaa vähän käymään silleen tuossa penkissä, niin kuin ootte huomannut, että mä en aina työnnä loppuun asti, mä jätän vähän vajaaksi niitä toistoja, niin tossa mä pyrin tavallaan sitten ottaa silleen, että mä lasken rinnalle sen, niin kuin että mä pysäytän rinnalla, koska en mä sitäkään tee ikinä, pysäytän rinnalla ja sitten pysäytän tuolla ylhäällä, niin tulisi ne molemmat ääripäät silleen, että tulisi semmosia hyviä toistoja sitten. Ja sit mulla on ollut vähän tällaista jumppailujuttua, eli mä oon tehnyt vähän bulgaarialaisia kyykkyjä ja pystäreitä superina ja reverse hyperia ja pystysoutuja vaikka mitä, niin eli ottanut yksi treenipäivä viikossa silleen, että vähän semmoista niinku, vois sanoa jopa niinku urheiluksi kuvailla sitä enemmän, että siinä on ollut niinku semmoista urheilemisen meininkiä, että superina tehdään paljon toistoja, että siinä ei niinkään ne painot ratkaise, vaan niinku enemmän se, että ne liikkeet tehdään mahdollisimman hyvin lihaksella. Totta kai pyritään siinäkin niin kuin progressioon, että se on joku tavallaan asia, missä mennään eteenpäin. Mutta ideana se, että tehdään mahdollisimman laadukkaasti, keskitytään tavallaan tekemään sillä kohdelihaksella, keskitytään tavallaan parantaa sitä heikkoutta, mikä siellä on. Eli mikä sen treenin niin kuin idea on. Ja sitten jos tullaan oikeastaan niin kuin viimeiseen treeniin, missä nyt niinku huomasi selkeän, niinku, niin voidaan lähteä tuosta laittaa eka toista 70 kyykky. Nyt siis perjantaina otettu pari päivää sitten, niin tuossa vähän jopa niinku naurahdin ton kyykyn jälkeen, että oli niin helppo. Oli niin jotenkin vaivaton, että se oli niinku todella easy. Että jos mä vertaan niinku 170, kun me lähdettiin tähän, ja 170 nytte, 4. viikossa voi tapahtua ihmeenä, kun tehdään asioita oikein. Nyt se niin kuin lentää se kyykky tällä hetkellä. Ja edelleen noin mun 20-20, vaikka tää on vähän hölmää, kun tää ei mitään varustevoimanostoa, mutta kun tää nyt on mennyt tähän polvilämmitin, polvihiostin kikkailuun niin pahasti, niin SPD-lämmittimet tosiaan käytössä vielä ja 180 rautaa tangossa. Ja nyt niin kuin on mun varmaan parhaita 180-kymppisiä. Mitä mä oon koskaan ottanut. Jos ajattelee niin kuin tekniikkaa ja syvyyttä ja kaikkea, kaikki osa-alueet tuossa kyykyssä, niin nyt niin kuin nasahti niin sanotusti kohilleen. Tuossa oli hyvä tuossa kyykyssä niin kuin tietty rauhallisuus. Irrotushan mulla on parantunut tosi paljon. Et se mun vanha irrotushan oli tosi oudon näköinen. Niin kuin mä oon nyt sitä analysoinut tällä jälkikäteen, niin se oli kyllä aika ihmeellinen. Et siinä kyykyssä, siis se oli hyvä se mun kyykky ennenkin. Ei siinä mitään. Mähän kyykkäsin 200 sillä, mutta mutta siinä oli pieniä semmoisia juttuja, mitkä niinku nyt kun miettii, oli vähän semmoisia ehkä ihmeellisiä, että nyt taas se kyykky on niinku hypännyt seuraavalle tasolle ja nimenomaan ehkä sen takia tavallaan, että et määrätyt niinku asiat mä teen vähän paremmin siellä. Me lähdetään irrotuksesta, pakituksesta, sitä, että se asento haetaan niinku kasaan kautta lukkoon ennen kuin lähdetään kyykkäämään. Se on tosi niinku tärkeä asia tossa, että kaikki on niin kuin lyöty lukkoon ja valmiiksi, että lähdetään kyykkään. Eikä sille, että lähdetään kyykkään ja sitten koetetaan siinä niin kuin matkalla sitten vähän niin kuin katsoa sitä. Et ei se sitten niin kuin tavallaan, sitten se on jo myöhäistä ja sitten se paketti hajoaa ja näin. Mutta kun se paketti lyödään niin kuin 100-prosenttisesti lukkoon ennen kuin lähdetään kyykkäämään, niin silloin tavallaan se tulee myös pysyä kasassa sen noston ajan hyvin suurella todennäköisyydellä. Ne raudat on myös sitten kevyempiä. Mutta tavallaan tässä vaiheessa, kun me ollaan vasta niinku tämmöisellä niinku peruskuntakaudella vähän niinku ja 180 liikkuu jo noin mallikkaasti, niin on kyllä niinku hyvät odotukset siitä, että et saadaan kyllä sitten rakennettua se kyykky tavallaan sinne 200 plus alueelle sillä, että 200 voidaan tehdä niinku toistoja jo. Niin tavallaan sitä kohti tässä mennään kyllä, että se on niinku se seuraava tavoite, eli 200 toistot ja sitten 200 plus kyykky, silleen mukavasti. Niin, kyllä mä uskon, että me siihen päästään. Että tavallaan se tuossa niinku prepillä, just, kun oli se viime kisa,
niin, niin tota, siinä, se meni vähän semmoiseksi niinku uuden, pikkasen niinku uuden opetteluksi niinku siinä, kun piti tehdä sitä maksimivoimaa, niin se vähän häiritsi sitä. No siitä huolimatta sain kyykättyä se 200 lavalla, ei siinä mitään, mutta kyllä nyt on niinku tästä 180 kyykystä niinku voi tehdä jo sen johtopäätöksen, että kyllä nyt on niinku tulossa jotain paljon isompaa, että kyllä se nyt niinku vaikuttaa sen verran hyvältä. Ja kyllä on niinku pakko sanoa, että kuitenkin kyykky on voimanoston tavallaan se mun mielestä se suola, mihin ladataan se niinku kovin niinku adrenaliini, siitä se kisa niinku tavallaan lähtee, että tavallaan kun se kyykky on hoidettu, niin puoli kisaa on niinku siinä tai enemmänkin, että sit se on niinku paljon helpompaa se loppu ainakin mun mielestä, että et joo, hyvältä vaikuttaa, kyykky menee eteenpäin, uusia tuulia, eli tosiaan valmentajana toimii tällä hetkellä nytten Ville Kunnas, a.k.a. Voimaa Kunnalta ja RP11 Podin yksi hosteista sitten, ketä vetää podcastia. Ja tuossa Strongymillä sitten toimii valmentajana, niin tota, Villen kanssa aloitettu yhteistyö, että nytten odotellaan sitten sitä, että päästään sitten lyömään mun vanhat ennätykset sitten rikki. Ja tota, mä siihen uskon kyllä, että nyt on tullut jo niin hyvää jälkeä tota, tällä ensimmäisellä blogilla niin kuin moneen asiaan ja näin. Et onhan nämä treenit ollut kovia tietenkin. Et pakko, se on kyllä pakko sanoa, että miksi niin kuin valmentaja kannattaa ottaa. Et jotenkin jollain tavalla vaan, että kyllä se, sitä on niin, kuin niin vaikea olla niin kuin kriittinen sitä omaa tekemistä kohtaan. Ja tota, mä tiedän, että on menestyneitä urheilijoita, kellä ei ole valmentajaa, mutta kyllä se valmentaja, kun se on, niin tota, ja sitten kun siinä on se luottamus ja näin, niin, ja sä tiedät tavallaan, että se homma toimii, sä teet sen, mitä siinä paperissa lukee, sun ei tarvii niin kuin ylianalysoida tai miettiä tai käyttää sun niin kuin voimavaroja siihen, että mitä mun pitäisi tehdä, vaan toinen hoitaa sen, mitä tehdään, ja sä teet sen. Ja helposti tavallaan, niin kuin varsinkin apuliikkeistä tulee niin kuin löysäytyy tosi paljon silloin, kun itse treenasi, että tekee vähän niin kuin sinne päin. Nyt tässä on niin kuin enemmän semmoista, että kaikki tehdään kunnolla. Siellä on ne liikkeet. Ja sitten kaikissa liikkeissä pyritään tietenkin progressioon ja ne tehdään kunnolla ja näin. Niin kyllä nämä reenit on niinku todella kovia. Kun mä mietin tavallaan sitä omaa tekemistä sit versus nyt, niin kyllä tämä on niinku huomattavasti kovempaa touhua ja kovemmalla tasolla ja paljon raskaampaa ja rankempaa. Ja treenit on kovempia ja huomattavasti haastavampia. Et monesti se saattoi olla se, että mä teen ehkä yhden liikkeen kovaa, sitten se oli semmoista ihan pelleilyä se loppureeni. Niin tota, silloin kun teki omin päin. Pari PR:ää kyykyssä ja sitten en oikeastaan tee mitään enää sen jälkeen niin kuin silleen kunnolla. Vähän jotain satujumppailua siihen päälle. Niin. Nyt täällä on niin kuin kaikki asiat tehdään kunnolla. Kaikki se, siinä on kaikki se tietynlainen suunnitelmallisuus ja semmoinen. Että kyllä mä niin kuin suosittelen kaikille, että kannattaa ottaa valmentaja, ja jos niin kuin haluaa kehittyä. Että tota, se on niin kuin pieni investointi sit siitä, että jos tämä asia on sulle tosi tärkeä, sä rakastat treenaamista, se on sulle kaikki kaikessa, niin sitten taas se, että jos joku valmennus maksaa 100, 150 euroa, 200 kuussa, mitä nyt ikinä valmentajat pyytääkään täällä Suomessa tai sitten jossain tuolla maailmalla, niin se on kuitenkin loppujen lopuksi pieni hinta. Että semmoisenkin rahan saa menemään aika helposti johonkin ihan helvetin tyhmää, niin kuin vaikka onkin baari iltaan. Niin sitten taas saat kuukauden laatu valmennusta, niin tota, mikä se hinta sitten ikinä onkaan milläkin valmentajalla, niin se on pieni hinta loppujen lopuksi siitä, että jos se asia on sulle tärkeä, haluat siihen kehittyä, mennä eteenpäin, niin siihen kannattaa kyllä satsata sitten, jos se asia on sulle tärkeä. Että se on prioriteettilistalla korkealla, niin siihen kannattaa satsata. Mutta vähän joo, tota, klippejä sieltä täältä. Olen vähän poistellut, mulle ei ihan kaikkea ole, mitä tuossa on ollut, mutta vähän klippejä, mitä on treenattu, mikä on ollut meininki. Eli kyykky tuntuu todella hyvältä. Se on nyt ollut niin kuin se, missä mulla on ollut aika suuri fokus nimenomaan sen takia, että me saadaan se tekniikka semmoiseksi, että se kestää sitä isoa rautaa. Ettei se mene silleen, että mulla on helvetin kova sarjaenkka, vaan kyykkä vaikka 170-7, mutta sit ykkönen tyssää 200. Että sit se pitäisi se ykkönen olla yli 210 helposti tommosilla sarjoilla. Eli kyykytekniikka on semmoinen, että se kestää sitä ykköstä tavallaan. Kun ykkösen ottaminen ja sarja PR ottaminen on kaksi eri asiaa. Eli se tekniikka pitää olla voimanostossa semmoinen, että se on hiottu siihen ykköseen tosi hyväksi. On se sitten kyykky, penkki tai maastaveto, niin pitää kuitenkin muistaa, että me kisataan siinä tässä, että kuka tekee kovimman ykkösen, ei kuka tekee kovimman sarja.
on ne sarjaennätyksetkin hyviä ja näin poispäin, mutta se pitäisi mun mielestä aina mennä silleen, että se sarjaennätys, niin sen pitää 100% korreloitua siihen ykköseen. Ei sen siinä muuten niin kuin mitään järkeä ole. Et sen pitää korreloitua siihen ykköseen. Että hyvänä esimerkkinä voidaan tähän loppuun ottaa vaikka mun maastaveto. Maastavetoennätys on 232,5 kiloa. Mä en ole ikinä tehnyt sarjaa maastavedossa isommalla painolla kuin 210. 210 kakkonen on mun sarjaennätys. Ja mä oon kisoissa vetänyt 232,5. Et se tavallaan niin kertoo sen, että se sarjaennätykseen välttämättä ei tarvii olla edes niin hyvä, jos sä vaan oot hyvä siinä ykkösessä ja pysyt ottaa niin kuin siinä niin kuin itsestäsi kaikki irti, koska siihen se perustuu se homma. Et en ole 220 sarjaa tehnyt tai 215 millään tuommoisella, mutta ykkönen on 232,5 kisassa. Jos voimanosto on laji, niin kannattaa keskittyä siihen, että treenaat itsellesi kenolla millä hyvänsä mahdollisimman hyvä ykkösen. Ja tavallaan se, mikä se sarjaennätys on, niin se on ihan sama. Sama sitten niin kuin loppujen lopuksi tavallaan. Että eihän sillä mitään merkitystä, että jos sulla on hullu sarjaennätys, mutta se ei korreloidu sitten siihen ykköseen. Eihän siinä ole mitään järkeä silloin. Mutta joo, vähän uusia tuulia, erittäin kovia treenejä. Treenejä, missä saa antaa kyllä kaikkensa ja menee aikaa ja pitää saa puskettua läpi. On ollut hyviä treenejä, pitkiä, hyviä treenejä, paljon liikkeitä, paljon uutta ja näin poispäin. Niin kyllä mä uskon, että tästä hyvä tulee ja mäkin vielä joskus kehityn jollekin tasolle. Saadaan mullekin vähän voimaa joskus vielä, että mä saan sen vahva-ish-kandidaatin titteli sitten, kun mä saan sen 250 vedon, niin sitä kohti mennään tässä, että kyykky kuitenkin on yli 200 ja penkki yli 150, mutta sitten kun vielä saadaan se 250 veto, niin sitten alkaa olemaan niin kuin edes jonkunlaista voimatasoa, mutta eiköhän se tästä hyvä tuu, kun saadaan ne heikkoudet kehitettyä sieltä, saadaan niitä vahvemmaksi ja sitä kautta sitten sitä kokonaispakettiin paremmaksi sitten niitä. Mutta tämmönen höpöttelyvideo tällä kertaa vähän mun treenimeiningeistä. Ja jos tosiaan tykkäät tämän kaltaisesta sisällöstä, tämä on sun mieleen, niin muista tilata kanava, jätä jotain kommenttia, jaa video ja muista tykätä videosta. Se ei maksa sulle mitään, mutta se on iso juttu mulle. Muista tykätä videosta. Ja nämä lopetukset on aina yhtä kiusallisia, mutta me tehdään sillä tavalla, että me jatketaan sitten seuraava video parissa. Se on mörjessä.